No niin, se olisi taas yksi oululainen ruoto vedetty kurkusta pois tässä päiväkirurgisella osastolla ja nyt sitten vaan puikkoa imeä ja koitetaan saada kurkku reilaan, että pääsee kikkailemaan matuloiden perään tuonne jään puolelle. Mutta tässä tosiaan katsotaan nyt vielä, että miten toi karvaton karva perse madepilkki menee sillä lailla niinku diuhommina, että jokainen voi sitten näitä vaikka itse kotona värkkäillä. Ei tarvitse välttämättä tilata meikäläiseltä. Tai meet kyllä löytyy ihan maailmalta. Jotta näin. Mutta tämä nyt oli tämmöinen viimeinen terveysaiheinen Riverranger-video. Eiköhän tästä nyt parannuta sitten taas tosi toimia. Ensi kesää kohti uusilla Tornionjoen erkki-jerkki visioilla. Mutta katsotaanpa miten toi Tornionjoen paskanmarin, mikä on Tornionjoen, se karvaton karvaperse sitten laitetaan niinku iskukuntoon. Se on marachonkeri. No niin, tsonkerit. Tässähän kävi tosiaan sillä lailla tuossa Nielurisan poistossa, että ne koitti rangerille demonstroida, miltä kalasta tuntuu, kun koukku on tuolla huulessa kiinni. Eli ne vähän laserilla sohas sisäpuolelle tuonne poskeen ja meinas koko saatanhan lärvi haljeta. Että siitä sai hyvää tatsia, miltä mahdollisesti matulastakin tuntuu, kun tämmöinen karvaton karvaperse suhahtaa sitten sinne lärvät soikkelin puolelle. Mutta nyt taas pystyy jotenkin tässä puhuu. Viikko ollaan syöty pelkkää jogurttia. No niin, nyt rupeaa taas nousee peitteet tuonne kurkkuun ja meidän ääni lähtee, että koitetaan ottaa aika rauhallisesti. Mutta tämä karvaton karvaperse on tosiaan tämmöinen China made -systeemi, eli tämmöisiä jotain tunajikeja on tullut tilailtua. Ja niitä sitten rupesin käyttämään tuossa madepilkinnässä ja se on hyvin läpsyttänyt pohjaa tuon muotonsa ansiosta. Ja tämän näköinen kabinehan se on. Eli siinä on tuommoinen yksi iso, yksi harakoukku originaalisti mukana. Jikin kerran ja sitten noita höllyviä höntyviä siinä, mistä voi sitten tehdä vaikka jotain jigiputkiperhoja tai jotain muuta vastaavaa kivaa tuunailla. Siinä on ihan hyvät tommoset sinkkukoukut messissä. Harmi vaan, että ne on tommosia lättämallin koukkuja, niin niillä ei kyllä oikeastaan niin tee mitään. Mutta lähdetään liikkeelle ja ensimmäisenä poistetaan siitä nämä kaikki koukutukset, että ne tietenkään niillä nyt ei tee tässä versiossa yhtään mitään. Tämä on niin helppoa kuin voi ikinä mikään tahansa bugiperhon sidon takaan olla. Eli poistetaan sieltä tuommoinen pieni lankasidos, jolla sitten saadaan irtoon noi höntyvät huitsin nevadaa. Ja siellä on sitten vaan yksi vieherengas, joka ruuvataan sieltä sitten poikkeen. Ja tässä tosiaan toi yksi harakoukku ja vieherengaskin tuntuu olevan ihan päteviä näissä kun on tilailu, että niitä voi sitten käyttää jossain muussa kalastuksessa. Tämähän on tämmöisillä lyhyillä rakennekynsillä vähän vaikea avata toi viehelenkki sieltä, mutta kyllä se sieltä taitaa lähteä pois. Noin, ja tämän näköinen kapine sieltä kaiken rydön alta sitten paljastuuvi. Ja sitten voi tuonne etupuolen lenkin nyppästä pois, jos haluaa. Mutta se voi myös jättää sinne, jos haluaa jatkossa jotain lisäkoukutuksia tähän laittaa. Mutta mä olen ainakin todennut sen, että pärjää ihan tommosella kahdella koukulla, joka on siellä pilkin peräpuolella. Ja tässä on koukkuina ollut Gamakatsun Open Eye Sivasheja. Ja oliko siinä nyt, mikähän toi oli, 2/0 koko ja sitten oliko se toinen, toi isompi on 4/0. Mutta toki siinä voi jotain muitakin koukkuja koittaa soveltaa.
nyt rupeaa sattua niin paljon kurkkuun, että saatana, en tiedä. No, katsotaan, pysyykö ääni loppuun asti. Mutta siinä taas pätkitään toi lenkki tuota edestä pois ja sitten siihen jää tämmöiset aika terävät rautalangat jäljelle. Niin ne sieltä sitten viilalla tylsyttelee siihen malliin, että ei siima tai joku pääse hälpäiseen kiinni siihen ja sitten mahdollisesti aiheuta siiman katkeamista. Ja koittaa ne saada sieltä mahdollisimman lyhyeksi pätkästyä. Ja tässä viimeistelyssä myös dremeli toimi tosi hyvin, että kun pistää nätin kiven kiinni tuohon dremeliin, niin sillä pystyy sitten niitä pyöristelemään kyllä todella siististi. Ja näitähän on tosiasia, minkälaisen verkkokaupassa tyrkyllä kyllä, jos semmosia haluaa ihan valmiina tilailla. Ja tässä sitten koukun kiinnitys on naurettava, helppo ja simppeli. Eli kun on tämmöisiä avoimella silmukalla olevia jämäkkiä koukkuja, niin painetaan vaan lyttyy se silmukka tosta noin, suoraan oikkeli, ja se on niin paikallaan siinä. Ja sitten otetaan se toinen koukku ja painetaan se sinne alempaan lenkkiin. Sinne vaan sujautetaan paikalle. Ja tässä on tosiaan kaksi erikokoista koukkua sen vuoksi, että tavallaan se syöttikala pujotetaan tuohon ylempään koukkuun, eli isompaan koukkuun, ja sillä lailla, että se tulee sen syöttikalan otsasta läpi. Eli on käytetty niin kuin puolikasta täkykalaa noin 10-15 senttistä, ja se on katkaistu selkäevän takaa, ja mahlaukun kautta toi koukku otsaan läpi sillä, että se näkyy, ja sitten toi pienempi koukku tavallaan tukee sillä, että se pysyy niinku paikallaan se täkykala sitten siinä hömpsyttelyssä. Ja tosiaan kun on tämmöiset irtokoukut, niin se made oletettavasti pystyy nialaseen sen syötin vähän paremmin kuin sillä, että kun se olisi kiinteästi jossain mademorissa, eli kun se hömpsyy siellä tollain pohjassa, niin kuvassa vähän koitetaan näyttää, niin sitten mateen ei tarvitse tulla kuin siihen lähellä ja avata lärviä, sinne sujahtaa koukut sisään ja that's it. Mutta tosiaan syöttikalalla sitten näihin käy ihan, voi pistää kiiskiä, särkeä, lahnan paloja, mateen pyrstöä, mitä nyt sitten tikkaa käytälläkään ja sillä viisi, että mitä sitkeämpi täky siinä on, niin oikeastaan sitä parempi made hommissa. Mutta hyvin lyhyt ja simppeli systeemi, näitä pystyy itse jostain hamstrailemaan ja eihän tässä muuta voi kuin odotella, että pääsee taas tänne Oulun seudun makealle mademestoille pilkille, kun alkaa tää kurkku paranee ja pystyy taas kairailemaan reikiä. Ei mitään muuta kuin kiitoksia paljon ja nähdään taas uusissa merkeissä. Tomorrow.